Moi, mun nimi on Arttu Hienonen. Mä vedän SuperAppin myyntiin ja etsin edellisellä videolla Helsinkiin nälkäisiä myyjiä. Mä löysin 2 aivan timanttista. Antaa seuraavaksi Aleksin ja Tomin kertoa heidän fiiliksistään. Morjesta, mun nimi on Aleksi Linna ja mä aloitin myyntipäällikkönä SuperAppilla 2 kuukautta sitten. Minkä takia mä suosittelisin SuperAppia? SuperAppilla on helppo päästä myynnissä vauhtiin perustuen 2 syyhyn. Ensinnäkin erittäin kattava perehdytys ja tuki myyjille jokaisessa myynnin prosessissa takaa sen, että me saadaan ne keissit kotiin. Ja se toinen juttu on se, että myyjille on tehty erittäin tehokkaat ja näppärät myyntiprosessit, joiden ansiosta myyjät voi käyttää tehokkaasti aikaansa ja tuoda niitä keissejä kotiin. Puhumattakaan siitä, että SuperAppin jengillä on tosi hauskaa. Mikä sitten on ollut tässä työssä siisteintä tähän asti? Mun mielestä SuperAppilla yksikään päivä ei ole tylsä eikä samanlainen. Jokainen soitto, asiakaskäynti ja tarjouksen tekeminen eroaa toista niin paljon, että se tuo semmoista mukavaa vaihtelua tähän työhön. Ja tämän ansiosta just tämä työ pysyy mielenkiintoisena ja samaan aikaan tietotaito web- ja mobiilisovelluksesta ja myyntitaidosta karttuu koko ajan. Moi, mun nimi on Tomi Taavitsainen ja mä toimin SuperAppilla myyntipäällikkönä. Mikä on ollut kaikista hienointa ja siisteintä SuperAppilla? No, uuden oppiminen on aina ihan saadaan siistiin. Onneksi meille myyjille on annettu kattava peritys tuotteista aina meidän suoraviivaiseen myyntistrategiaan. Meidän myyntistrategia on melkein yhtä suoraviivaista kuin tuo mun toiminta tuolla jäällä. Miten työt on lähtenyt käyntiin? Tosi hyvin. Et vaikka proteinimies en olekaan, niin päivääkään ei ollut yritysmyynnin parista kokemusta, mutta omalla asenteella pääsee erittäin pitkälle. Omalta esimerkiltä Tartulta on tullut hyviä vinkkejä. Mä tykkään tosi paljon siitä, että mitä Arttu johtaa mua ja Aleksia. No minkä takia sä suosittelisit SuperAppia muille? On loistava porukka ja mä uskon vahvasti siihen, että SuperApp tulee olemaan paras mobiili- ja web-sovellustalo. Ellei meistä välttämättä olla jo. Nyt sulla on mahdollisuus liittyä Aleksin ja Tomin seuraan, sillä mä etsin lisää nälkäisiä myyjiä. Katso tarkemmat tiedot ja hakuohjeet linkin videolta ja liity meidän jengiin.